HH Henattaja tässä. Minua pyydettiin ja melkein pakotettiin testaamaan tämmöistä peliä kun MSP-lyhenne pitäisi olla kaikkien tiedossa tuolla, missä nyt minun hiireni liikkuukaan. Jos näette hiiren, niin heiluvan tuolla oikealla lähes aika tämän pokaalin alapuolella lukee se, jos saatte selvää siitä. Niin mä en hirveästi välitä tästä pelistä. Kävin täällä vaan sen takia, kun mua pyydettiin. Tässä mun tyttöystävä, kun tässä voi huomata tyttöystävä ja parhaan kavereeni. Tätä parempaa tyttöystävää ei heti löydä. 12-levunen ja minä 4-levunen. Lieniköhän syy siinä, että niin hyvältä näytän tossa. En tiedä, mutta ilmoitin hänelle, että kerroin sinusta videossa ja tämmöstä. Ja että minulla on niin paljon ystäviä kuin kaikki 6 ystävää, mutta ei yhtään parasta kaveria. Mutta mä oon kuvannut tämän videon 3 kertaa. Eka kerta meni väärin, koska ilmeni ongelmia, kun laitoin sen YouTubeen. Tokalla kerralla sisko tuli väliin ja huusi, miss äiti on. Siis tämä on katastrofi. Miss äiti on? Koiran kanssa pihalla tietysti. Ois toki voinut jättää se siihen, mutta nyt minua ihmetyttää yksi juttu. Mikä tuo möykky tuossa on? Katoa möykky. Minua on taikavoimia. Hei, mun tyyppi ei näytä hyvältä, kun siinä on tommonen musta möykky. No, aivan sama sitten. Mikä kello ootkaan, joka vilkkuu sinne. Joo, mutta tää peliä pelaa kuulemma tosi. Säästöpossu! Moni. Säästöpossu! Mutta minä siis en nyt hirveästi välitä tästä pelistä, mutta tämän niminen kuin HH Henattaja niminen movie-tyyppi kannattaa pyytää kaveriksi, ja jos tästä joskus tulee uusi video, niin sitten parhaat kaverit ja tyttöystävä mainitaan jälleen siinä, mutta hirveän pitkää tästä videosta ei nyt tullut, kun en tiedä kuinka moni tykkää ja kuinka moni ei tykkää, mutta minä en nyt hirveästi tätä pelaa, ellei juuri tämmötti videota pyydetä. Yksi kaveri on onlineissakin. Mut tähän tuli, mä en muista, siitä on kuulemma jo tosi paljon aikaa, mutta mä huomasin sen, kun mä tein tätä tyypi. Mä yritin kiroilla. Se vaan laittaa hashtag-merkkejä siihen kirosanojen kirjainten ja kirosanat jäävät sinne. Ja jos muistakaa painaa ehdottomasti sitä peukkuu ylöspäin, ei alaspäin, ylöspäin, jos tykkäsitte videosta. Ja se oli minä tässä, HH Henattaja. Ja muistakaa siis tykätä videosta, ja jos haluatte näitä lisää, niin sen minä kyllä osaan järjestää, että moikka!